Mielenkiintoinen peli oli tänään. No joo, oli aika kaksijakoinen, että kohtalaisesti lähdettiin liikenteeseen ja pystyttiin ihan hyvin pelaamaan eka 20 minuuttia ja oli aika tasaista vääntöä ja pystyttiin itse vielä ihan hyvin hyökkäämään ja luomaan maalipaikkoja ja oltiin vähän ehkä siinä edelläkin, mutta sitten sen jälkeen alkoi meidän vaikeudet, että ei oikein pystytty enää sitä kiekkoa pitämään ja hyökkäämään ja jouduttiin vähän puolustuskannalle ja sitten kun sä pelaat paljon ilman kiekkoa, niin sä joudut ottaa sitten jäähyjä ja sitä kautta se peli sitten menee aika hajalle, että tulee niin paljon yli- ja alivoimapelaamista, että se meni sitten vähän hankalaksi siinä mielessä. Oliko se niinku ratkaisu tänään tuo erikoistilanne pelaaminen? No kyllähän sekin oli tietyllä tapaa, että kyllä me vähän sitä alivoimaa kestettiin, mutta lähinnä se, että otettiin niin paljon niitä jäähyjä, niin se ehkä vaikutti siihen ja sitten siihen päälle mun mielestä vielä sit se oma hyökkääminen, että se meni aika ohueksi, niin se sitten siihen vaikuttaa, että joudut niin paljon puolustamaan. Jos mennään vähän jo tulevaan alkavaan kauteen, niin kuinka hyvin sä näet, että uudet pelaajat on päässyt sisälle tähän IFK-pelisysteemiin? No kyllä me koko ajan uudet ja vanhat pelaajat, niin vähitellen mennään askelia eteenpäin ja ollaan kyllä menty niin kuin Sveitsissä pelattiin oikein hyvin ja oli hyviä esityksiä, että siellä on kuitenkin huippujoukkueita vastassa ja pystyttiin siellä vääntämään. Ja tänäänkin kuitenkin niin pystyttiin ajoittain pelaamaan ihan hyvin. Että kyllä meillä semmoinen koko 60 minuuttia kun saadaan kasaan, niin tästä tulee oikein hyvä.